Täällä Vesannolla olen syntynyt marraskuun 10. päivä 1921. Minun isä oli maanviljelijä ja semmoisessa maalaisessa olossa, että noin 3 kilometriä tästä kirkolta sivussa, ei ole sen kauempana tästä kirkolta. Vehdällä niminen talo ja siellä on semmoinen sukuseurakin, vanhan Rautalammin Korhosten sukuseura, jonka minäkin kuulun ja niitä on hirveästi niitä Korhosia Vesannolla. Tämän siis suoliskunnan poikaosastossa oltiin ja poikina ja sitten myöhemmin liityin 18-vuotiaana suoliskuntajärjestön jäseneksi. No siellä opeteltiin tuommoista isänmaallista henkeä tietysti ja ei sitä semmoista vihanpittoa tarvitse. Pitäisi toimia silloin, että ei näitä sotia syntyisi milloinkaan. Aseiden käsittelyä kyllä opetettiin, kiväärin lukot purettiin sokkona ja kasattiin takaisin ja kaikkea tämmöistä. Ja viimeisenä, sitten kun oli jo suoliskuntajärjestössä, niin niinä viimeisinä vuosina ennen sotia, niin opeteltiin jo pioneeriräjähdysaineiden käyttöä. Se ainakin siinä minun kohdalla oli semmoinen, että kun ilmoitettiin oikein lehdessä sotapoliisikomppi, taikka sitten ne paikallispäälliköt ilmoitti, sillä lailla se taisi olla, niin kuin suoliskunnan paikallispäällikkö. Eli mutta että semmoisia haluttaisiin näitä sotapoliiseja sinne rintamalla. Valvottiin niitä vihollisen partiotoimintaa ja kaikkea tämmöistä. Olin kutsunnassa heti syksyllä ja syyskuun ensimmäinen päivä joudun koulutuskeskukseen Pyhäjärven pitäjään. Pyhäsalmessa oli se kymppan ja koulu, jossa oli meidän kasarmi. 4. armeijakunnan esikunnan alainen 3. sotapoliisikomppania. No se oli kyllä aika tiukkaa, vaikka oli sota-aika. Että kun joskus oli yksi nykyään, ei taida olla tuo armeijan vanhemmin lepokotia, niin joku oli panna sukkansa tai kintansa, kun oli 2 kerroksia, että sängyt sinne patjan alle ja sieltä löytty, niin yöllä oli herätys, kello 11 ensimmäinen herätys ja parsittiin varmasti 10 kilometriä ja syksyllä kurassa ja sitten 12:30 aikaan se oikein herätys, 9. komppania herätys, järjestäytyminen ulos 4 riviin aikaa 5 sekuntia, tämmöisiäkin komentoja tuli. Ja semmoinen, että harjoiteltiin näitä, että liian hitaasti on tullut aina aamulla 4 rivissä oltu, että 20 sekunnissa nopeammin sitten päästiin. Vuoden viimeisinä päivinä lähdettiin Pyhäselamme asemalta, junan lastaututtiin ja Uuksuun asti mentiin junassa ja siitä pantiin kuorma-autolla sitten sinne Syvärirantaan ja siellä oltiin sitten etulinnassa. Ja siellä entiset miehet, jotka vanhemmat pääsivät siviiliin, niin oli, että pystyttäneet meille teltan sinne tammikuuta oli niin alkupäiviä. Niin ja jäisiä havuja oli pantu pohjalle, niin sinne yhdyttiin sitten. Mutta kyllä minä siellä pärjäsin aina. Komppanion päällikkö oli Päiviä ja Hetemäki, joka oli myöhemmin valtiovarainministeri. Se oli sitä niin sanottua asemasta aetta. Mutta kaatumisia tuli silloinkin ja uhreja. Minulla kun on kaikki kaatuneet luettelotkin tuolla, niin kun kahtoo niitä luetteloita, niin kaatuneita on tullut niinäkin vuosina. Sitä tehtiin sitä partiotoimintaa ja sitten tuo tarkka ampujat koetti ampua, että silloin ei semmoisilla paikoilla, missä näkyvyys oli läpi yli päivän, niin paljon tarvinnut toisin paikoin nostoppia tai kuten ohtaan reikä. Semmoinenkin tapaus oli, että kun tammikuun pakkanen tapkaspäivä, niin tuli etulinjan tuo reittiömiesten hevosella ruokaa semmoisessa tonkissa. Mies juoksi semmoisen aukon poikki, joka on 10 metriä leveä sinne tielle. Niin se juoksi vielä sitten. Venäläinen tarkka ampuja. Kiväärin kuulomen tuosta ja toiselta puolta tältä savulta tuli ulos. Niin soitettiin Korsustan komppanian tukikohtaa, että meiltä kaatui yksi mies. Ja se kenttä, joka toi ruokoa meille, niin siihen rekkeen pantiin tämä vainaja. Ja sitten kun minä heinäkuussa 42 on se, kun se talvella kuoli, sattui tämä. 42 heinäkuussa minä sitten haavoitun, niin Jyväskylän sotasairaalaan, niin se mies oli siellä ja eli.
niin 4. heinäkuun 22. päivä hautuun. Että se loppui sitten se multa se sota-homma. Ja tuli Jyväskylän sotasairaala, kun tästä mä lävin semmoinen luoti, että minä joukkuejohtaja Lauri Hytösen kanssa, hän oli yhtä lähellä minua kuin työnyt siinä. Niin seison ja oltiin semmoisessa ruispellossa ja se pellon takana alkoi pajupuskikka. Niin minä ja oma joukkuejohtaja sanoi minulle, että laita yksi vihmastas mies tuolta toiseen joukkueeseen sanomaan sille joukkuejohtajalle ja niille miehille, että pitäisivät silmällä sitä ruispeltoa, kun silloin heinäkuulla on jo pitkä ruis. Että eivät ryömi siitä meidän läpi sivusta niin meidän taakse, että pitäisivät sieltäkin päin silmään. Tätä varten minä sanoin oman ryhmän miehille, että minä lähden käymään tuolla ruispelon takana ja tulen takaisin. Juoksin kovuun sinne ja jäi kuollekin sakkeen pajukko siellä pelonarossa, niin minä ajattelin, että en sitä näe mihinkään. Kun selkä oli vielä vihollisen puolelle pää ja konepistolin perä oli tässä, niin kyle ja kainalon välissä oli konepistolin perä ja käs lippo alla, niin Lauri Hytönen oli minun eessä. Eihän se varmistettu, eihän se pian ollut se, että se Lauri Hytönen joukkuejohtaja tuli ihan minun eteen. Niin ensimmäinen laukaus meni minun tästä kyynärpää ja kylän välistä, kun ampui. Se näki tietysti kuitenkin, että arviosta ampui. Sattui sen konepistolin perään, että se perää halakesi se puuosa. Ja konepistolin lippossa räjähteli vähän panoksia, että pitkä aika oli sormissa semmoista nokkeja tai pientä sirua. Se vähän kerrassaan lähti pinnalta pois. Mutta ei sattunut kylykkä, että jos se ampui pikkusen enemmän vasemmalla, niin hartio ei olisi sattunut. Seuraavalla aikaa tuli tieltä päin tähän polven yläpuolelle. Että tämä polvinivel jäi ehjäksi. Ja sitten hirveä reikä oli tässä semmoinen nyrkikokoinen monttu. Ja pieniä reikiä vielä ympärillä. Ja sitten kun ensimmäinen mies tuli sitten minua siinä pelastamaan, niin häneltä meni tästä, kun polvilla oli minun luona, niin tästä meni kivärin luoti häneltä läpi. Samalla kertoo suusta ja sieremistä purskaat ja värtu. Keuhko oli sattu vähän. Sitten tuli toinen, niin häneltä meni käsivarresta läpi. Ja minä huusin aina, että tulkee matalana ja taaksepäin onneksi semmoista notkelmataa. Siellä kun tulivat sitten, niin ne veti minua jaloista, terveestä jalasta. Ja minä kun panin päälle sitten siihen monttuun, niin ja se, kun minä kuvun eteenpäin pahalle, niin tästä murtumasta se kääntyi sivulla jotenkin ja sitten polovi oli mutkalla, että kantapää oli minun olkapään vieressä. Minä työnsin sitä jalakotereen pois. Minä olin, että se on irti poikki. Ja sitten tuli miehiä takapuolta päin ja vetivät. Että yksi vesantolainen mies vetivät siihen notkoon ja siitä vetäreudusta löytivät joitakin rankkoja ja pantiin vetäjien vyöt siihen ja minun vyöjät, kolme vyötä tuli siihen, jotka piti ne ja siihen nostivat. Mutta taisteluauto oli niin kappa ja mutkainen, että ei siellä viimeinen pantaa tuossa juoksuhan yläpuolella ja käsistä. Ja aina ampuvat siitäkin, että vingas aina vaan. Ja se oli vallattu se kyläkunta, mitä oli tarkoitus vallata. Pirukukkula, kun ne sieltä niin hyvä näköala vihollisella. Ja sitten se siihen rupesi tulemaan ranattia, rapnellia ja ranattia ja tykistölampuot. Ja kaikilla aseilla, urkutykillä, ensi kerran kuuli ammuttavaa. Että joka tykillä kaksi ja tullut perättää. Niin siitä vaan viimeinen pääsi, se toinen, sitten päästiin niin pitkälti menemään, että pääsi kävelemään jo, että sieltä jo taisteluhaavasta pois. Niin sekin toinen kantaja persaksesta rupesi tippumaan osu läpi verit. Mutta se on vaan lihashaava, että ei se luita rikkonut, niin se kantasi niin kauan kuin oli tien varressa hevonen kumipyörä kärryteessä. Ja siihen panttiin ja vietiin ensimmäisen sidontapaikalle ja siinä paskivat paarit siihen. Silloin oli oikeat paarit sitten. Niin siinä oli venäläinen sotilas vieressä sitten pitkällään paarissa.
Minä siellä opin tupakan polttoon, niin pärjäsin sille tupakan ja se kiitteli hirveästi.